Juoppo. Fine. Kaikessa komeudessa. Sentrin päällä. Tuossa ei mitään komeeta. Oh really? No mä en yleensä valehtele. Mä valehtelen. Like you cry every team. Ui, siinä oli. Mitä kuuluu? En räjähtänyt sitä. Allahu akbar. Alkoi nyt lähteä. Sori, mä nyt tähteen. Vittu. Mulla tuli säivästys. Siellä on Henna. Miten musta tuntuu, että nää muut engineerit tekee tässä niinku mun työn ja mä voin vetää vaan kaljaa? No kun sä oot niin lais. Sä oot hiljaa. Ai No se- pintele! Mun seitti. Mun jäi niinku vielä kasaan. Rip! No kun mä koitan kettä rakentaa Irina, että mä vasta ykköstasolla ja... Ei pentele. Ai Ripperino. Siellä vetelee Kirjaimellisesti. Tappanut vaan yhden puolisesti. Olisinpä mä silisin. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Mä oon yksin Sen siellä puolustavassa. Sen siitä saa kun vetää kaljaa jatkuvasti. Mulla on lakainen kiippa. Mulla on lakaa. Hieman. Ei täällä oo ketään. Au. Ripperino. Alaa ei mitä mä pystyn. Oh god! Niinku vaan kämppäsin tämän alla. Mä vaan kämppäsin sit. Uudesta. Juoksen läsky. Rip Henna, mä kuolen. Mä voin kattoo, että onks kukaan. Miksei vai? Vähän niinku kaikkea täällä silleen, noi. Ne varo. Rip molliekeistä. Noni, nyt on feel the fitness speed the fastness. Sillä on ruuska, siellä on... Real. Hei, Ei oo. en molliekeistä tai mitään. Hei, tässä on sulle suklaata. Mäkin olisin voinut vaan. Tuottaa healthia hei. Siinä ois... Jee! Taakse Odotetaan uuden... Henna takan. Unohdit sen Ai ruuska! niin, mähän saa mulle itelle hoppuvertiin. Paitsi tota tällä. Älä koskaan unohda ruuskaa. Viilannut. Tää toiselle puolelle. Never forget your mama. Hila kaikkia tähän väliin. No, vähän yritän. Kato! No ei. Yes. Mä nosin niinku Ihan risuun Skarsali niitä Hennaan viipuu. yläpuolella. Wow, sä hiilot enemmän kuin mua. What a bitch. Mä kuolen kohta. Ripperiin. Pakko tulla hakee vähän hiirenhyllyä. Ja mulla ei lakaa yhtään. Mulla tee suklaata. Henna, ota. Eiku! Na. Mä otan väärää nappia. Oi hyvä. No niin, mennään. Mennään. Oli taas sultaan medikki. Nää, mä oon tehnyt niin monta kertaa. Älä nyt mene niin nopeeta ku... Ja kun mä oon sairaan nopea, alat tulla äläkämässä tästä suklaata. Vau, mä eka. Huivara. Ole paljon. Nää ei se kauan elä. Hei, Come on, siellä. Mä mitä saan. tää? Ja, Tää on kivasti kyllä se kokea. haisee tänne asti. Mä kasvo. Michael Niinku hotsu faktana, täällä on ihan kivasti tänne. Niin. Jos sä pelaat samalla tavalla kuin minä medikillä, niin sitten me ainakin selvittää ilmeisesti. Jotta mä en osaa. Mutta Tällä ihmiset on tyypille erilaisia. kävi juuri kun Siitä mulle. tuli. Sain yhden backstapin ja sain yhden backstapin. Ota stikeä. Mennään tanssimaan. Sit on konka. Nää varmaan kuuluu sitten. Joo, nää Aika kuuluu hyvin. aika lujaa. Tanssi seinään. Henna hiila. Missä nää on? Mä oon tässä näin. Löytyykö? Tää Uber taas. Nyt!
Voi vittu! Hyvä, mä aloitan nyt. Ei sitten varmaan. Mulla ei jäänyt ruutu. Mä jäänyt vain ruutu. Vidutis. Mä en pääse peliin. Ei mun on pakko laittaa jakajavisiiri. Tää on vittu niin paras. No niin, nyt ette voita mua. Mulla on vittu Tässä. jakajavisiiri. No niin, jee vihdoin. Dismelee. Mä kohta laitan Elikkäs MLG-likkiksen Hevi päälle. vaan ja Hevi ja... Hevi meeleellä. Kenenkä Joo. puolella mä oon? Sä oot Ruuskan. Se on Henna ja Yes. minä vastaan Ruuska ja te. Joo, moi, mä tipuin Vittu, alas. yksi tulee kuitenkin. Kinkku. Ai vihollisen. It's my kingdom. Et koske mun kinkku. I have Kuulosti fucked niin up. väärältä. Suojelko Samalla sen lailla. aikaa? Ei juma. Nyt joku eeppinen musiikki. Ei osunut mitään. Ei mä kuolenko. Mä lähden kauas susta. Mä hiilasin sua just. Ai jaa. No mulla on 102. Mulla ei mitään kunnon Se mele, riippuu. ei oo mele. Jakajavisiiri. Mulla on vaan nyrkkejä. Mikä tästä tapaa taas? Saatana. 10 HP, haluaisitko tulla auttaa? Vittu. Ketkä on valta? Mitä täällä? Minä ja Henna vastaan te 2. Niin, mutta onks tässä nyt ketkä 2 hengissä? Henna oli. Henna oli. Ei, otetaan selfie. Ei, tää ei jää. Mulla on miinus jotakin. Komto heavy. Kumto heavy. Mulla ei mitään kunnon aseita. Hyi helvetti. Ota vaan perkele. Kuka sä? Kuka sä? Kuka sä oot? Äijä on se Sä näytät niin vittu runolta. Oot minä. Ota. Jää tähän. Mä jään tähän. Tuo toimii. En. Kato ne. Menen. Mulla on vaan nyrkkejä, mulla ei mitään. Ei viili pittemässäs. Kuka siellä? Mikä se on? Sinne vaan. Tapas. No niin. Mä näin se toisen täällä jossain. Nyt se toinen on. Mä näin se jossain täällä. Eikä Enna. etsi. Minä Enna. Tuu tänne. Me luvataan, että me ei satuteta sua. Preesas kivasti. Rip. Löytyy Henna löytyy. Juhu. Rip. Tappakaa Henna. Mut minne se? Mä näin sen täällä jossain. Asut. Eikö te lisää mut siirrettäväs? Oo. Enna Lisätkää löytyy, risukko takas. En voi tappaa. Apua! Rip. Holy shit. Tuu tänne. Vittu, tuu tänne. Risukko pitää lisätä takas. Joo, se on. Vittu 66. Nyt mä kuulen. Toi minä teen meitä molempia. Kattokaa mun kaljua. Kattokaa mun kaljua, se kiiltää niin pahasti tossa. Kieltävä kalju alkaa meidän Hansku, luontavaloja. kato. No. Älä käytä tota tyylynä. Me Kiva. lähdetään sitten niitä piiloon. Joo. Nyt tulla vaan normin yrkit. Kellä? Oh god. Mulla. Henna, missä oot? Mitä apua? Ei. Tehän ootte aina olleet. Haluaisitko tulla auttaa niinku? Ei. Kiitos, minä. Anna mulle kinkkusula. Ota tänne. Mutta ei mitään meidän luolamia, ei me olla. Mä tuun kuoleen. Meinas käydä taas sama juttu. Kuole. Tänne. Vittu, miten sä pääsit suumoihin? Kuinka? Rip.
Kuusi nolla, hups. Paska. Sanoisin, että toi meni suut hyvin. Mulla on sieltä upea. Ahaa! Nyt please. Hei, Älä Panteri, sano kuvaaks sä? Mitä? Kuvaaks sä tämän? Joo, mä oon kuvannut tästä joo. Joo. Mä kyllä Noniin, ihan nyt alusta. tullaan saman näköisinä. Oh god. Mä parkkoran tällä Fat Scoutilla. Joo vittu, tänne vaan. Kumpi tästä on kumpi? Mä näin jonkun. Mitä vittu? Me molemmat näytetään samalta. Tää on Henna. Tää on niin Henna. Jaha. Jaha. Oi Jari. Mä en tätä voi Mitä? Niin, tää oli heavy. Mä saan vetää näitä. Tää toimii. Tää reilaa kaikille. Ebin. Tää on reilaa kaikille. Me Mä olin saan heavy. vetää konekivääriä. Tää on reilu peli. Kuinka paska sä? Ei jumaa. Aivan 37 eloa. Tuo. Ei kuota. Nikole. Anskulla on. Mitäpä sitä Nyt mä yritän. Ei. Homo. Oo hiljaa läskit, kiitos. Oh fuck it, nyt tuu tänne vaan vittu. Tulkaa tänne. Ok. Mä tuun puoleen ihan. Ei jumaa, mikä raikkaus. Jaa! Mä oon niin kuollut. Etkö tänä? Ansku on spy. Ansku petti mut se on spy. No toikin oli spy. Vai teki vai joku? Hetkonen, hei nyt mä... Oh god, mä kuulen ne. Hei, uusi juttu. Me ollaan kaikki engineerejä. Joo, Mä en tajuu apua. miksi mun netti lirii koko ajan. 5, 4, 3, 2. Koskohan kora go fast? Netti et oo tosissaan taas. Juokse! Sulla on pelkkä toi yksi näkymättömyyskello. Ui, Ei oo muuta. mulla on 18 HP, moi. Tosissaan oikeesti. Ei saa! Kyllä saa. Tää oli melee fightti heviä. Yksi on vittu spy ja yksi toinen perkelee aseilla. Oliko se engineer, mikä piti olla? Vai? Joo, engineer, kaikki on engineer. Okei. Saaks minisentrejä käyttää? Vai onko se vaan niinku, että pelkällä tuolla mikä toi nyt on? Ei minisentrejä, kuka pässi ottaa En pistä minisentrejä, Ai mitä saa nyt niinku täällä käyttöön? Pelkkiä näitä jakoavaimia. Okei. Ai Sentrejä ei pelkkiä saa jakoavaimia. Okei. Niin. Kuka siellä? I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Tulee toinen. Moi! Lensin niinku kivasti se sillan tai sen jutun. Oh fuck, oh shit. Kauruska! Paljon ruskaa. Yes. No niin. Minäkin otan Kiviprosakset. Minäkin otan sen samaa. Hei, haluuks sä kiviprosakset? Hei. Joo, kivi Hei, onks... Kivisakerisakse. Kivisakerisakse. Minä ei kivisakerisakse. No voi helvetti. Älä. Vitu, otat siitä. Sä voitko taas jo makaa? Ota nyt! Mä kuolen! No wanna fuck go, let's go. Holy shit man. Ei vittu. Eiks tuhkamunat tulee Mistä takaa? Henna tuli? Millä vedetään Piilostakin. Skoutella lappia tai... Ei ku mailataistelu. Skoutella mailataistelu. Okei. Okei.
Okei. On tuonut koko ajan. Pelkkä maila. Paitsi että mulla on tää nyt karkkikeppi, voi nyt herra isä. Mulla on Ei mä voi atomisoija. vaihtaa tätä. Tipiti. Ei sit sitä voi tappaa. Vaikeeta osua. Apua. Mennä, please. Bless. Mennä tappaa mut. Mennä alas, mä annan mennä vaan. Mulla on 20 HP:ta, mennä, käydään kädet. Mullakin on 20 HP. Jaas! Hei! 4 jälkeen! Missä sä ei mitään juokse? Okei. Yeah, I'm the best. Okei. Tää toimii tää. Oh my god, siinä vei Tässä on mua. Kiinaa. No, sulla on aina hyvä. Mä tukerun. Mitä jokki? Kuka sieltä? En näe missään oikeesti. On liian nopea. Mä kuolen kohta. Mitä? Tota ei saa käyttää. Ai jää krittikolla. Joo. Risu, Mikä? Mitä taas vittu seuraa? oikein? Hei, medikeillä toi mikä toi jo. Pelkkä melee. Eikö vittu Okei. ymmärrä? No niin. Kaikki medikkejä. Joo. Ja toista saa hiilata. Joo. Näin sitten loppu. Tästä tulee vaikea. Tästä tulee aika vaikeeta. Elikkä... Tästä tulee ihan järkeä. Kumpiko taistelee? Oh! Pori! Please! Ok, tossa. Joo. Mitä? Rip, Me mä vittu kuolen siitä. ihan just. Ai mitä? Niin silleen... Itekin käytit. Ei, tuu takas. Iso. Mulla on juttu sitten keskarissa, kato. Yes. Eikö mitä, voittiko sä? Nyt kaikki on spy. Okei. Oh god. Mä tulin kyllä Häviä kuolee tuli. tässä ihan kivasti. Niin häviä tuli. Mulla on väärä kyllä kello, Jaki, että please. ei siinä mitään. Ja meleekö vai? Joo, meillä. Puukko. Taka! Mulla täällä on kasville! Au. Ei. Me tullaan tää hävikylän kautta aika yksikö. Tuu tänne Hei, vittu. ei oo mitään hajuakaan. Tuu tänne vittu. Aatana. Toi lensi niin hyvin. Enserässä sama. En mä. Joo, molemmat jahtaa mua. Ei oo kiva. Mä oon kuollut. Molemmat on Se on- kännissä. Eikö toimi? Se on kuollut se Ansku. Niin mä kuolin, koska toi Toinen yksi. niistä. Sitä kutsutaan ruuskaksi. Ei mä. Jos ne ovat sitten ruska. Peruska. Ruska tyyppi. Missä yksi vetelee? Missä sä vetelet? Kun sä... Hei, ruuska, kun sä et käytä Prinimachetteja. Ai joo. The final control point is being contested. Ei oo. Nyt mä No, tiedän. tano Se ei on se viides käyttää. Our last control point is being captured. Sä oot sun takana. Vittu siitä. Eikä oo. Oli. Varo. Backstab. Siis se backstabista se sua, niin se sais tietää miltä se tuntuu. Uskalla tehdä mitään sitä. Joo, mä painoin alkunäytöllä. Backstab. The final control point is being contested. Oho. Ups. Mä menen hysteeriseksi täällä. Tää on pisin roundi ikinä. No niin, mehki. Niin. Niin, tää on pisin raha. Seuraavaksi hei, Koska ei on käytetä siinä tota muskalla perus näyttää. Invisible Cloakia, jos on niin Dead Ringer. Me hei pelaa sen kanssa Mulla on RTS. vaan toi. Mitä sä olet?
Mene. Joo, mä teen se, että mä kuolen. Miksi sä sai Atsien?